Kiitos Maria ja Kristian. Käsiä yhteen vielä kerran. Kyllä on ollut ikävä kunnon live-musiikkia. Siis kyllä lämmittipä sydäntä päästä keikalle. Maria tuossa mainitsikin vähän rokotehaitoista ja itsellänikin on vähän kokemuksia niistä. 1-vuotias tyttäreni sai viime vuonna 1-vuotisrokotteet ja kyseessä oli pneumokokkirokote. Ja seuraavana päivänä hän sai tämmöisiä poissaolokohtauksia. Ja no, minä sain itse puhelun työpaikalle kesken lounaan, että hei, että me ollaan tytön kanssa menossa ambulanssilla sairaalaan. Ja kyllä siinä vähän säikähti mutta säikähyksellä onneksi selvittiin. Mutta kaikki ei selviä säikähyksellä, varsinkaan tässä ajassa. Ja seuraavaksi meille näistä rokotteiden haitoista tulee puhumaan Sanna Naukkarinen. Hei kaikille! Tosi mukava nähdä, että teitä on näin paljon täällä tänään. Mä oon itse ensimmäistä kertaa täällä ja tulin tosi nopealla aikataululla tänne pitämään puhetta. Mä oon siis Sanna Naukkarinen ja mä tulin tänne kertomaan teille mun veljestä Sami Naukkarisesta. Kesäkuun 5. aamuna mä sain puhelun mun äidiltä. Mun veli oli kuollut edellisenä iltana yllättävän sairaskohtauksen seurauksena omaan kotiinsa. Tämä kuolema tuli kaikille tutuille, ystäville, läheisille täytenä yllätyksenä. Ensimmäinen viikko siitä uutisesta meni ihan täysin sumun peitossa. Sami menehtyi 32-vuotiaana. Samilla jäi kaikki elämässä kesken. Samilla diagnosoitiin maaliskuussa tänä vuonna jalan ruusu työpaikalla loukkaamassaan jalassa. Ruususta ties myös kaikki Samin läheiset, ystävät, koko lähipiiri. Menehtymisen jälkeen ilmeni, että Sami oli kertonut ennen kuolemaansa saaneensa itse tietää, että hänen hoidossaan on tehty virhe ja että Sami oli itse puhunut potilasvahinkoilmoituksen tekemisestä. Tämän takia mä ryhdyin mun äitini kanssa ottamaan selvää Samin keväällä alkaneesta hoidosta. Me pyydettiin kaikkia mun veljeä koskevia potilaskertomuksia, tutkimustuloksia ja reseptejä koskevia tietoja mahdollisen kuolemaan johtaneen hoitovirheen selvittämisen vuoksi. Sami haudattiin heinäkuussa ja hautajaisten jälkeen me löydettiin Samin rokotetodistus. Se pieni paperin pala, mikä sulle annetaan mukaan sieltä paikalta, missä sä rokotteen saat. Ekaksi rokotukseksi oli merkitty 3.5. saatu Pfizer ja BioNTechin Comirnaty-rokote. 4.6. kuukausi sen rokotteen saamisesta mun veli menehtyi. Alustavan kuolinsyy-raportin mukaan Samin kuolemaan oli johtanut laajentunut sydän ja useampi samanaikainen keuhkoveritulppa. Tämän jälkeen mä perehdyin itse todella paljon ruusuun, sen hoitoon, kaikkiin lääkityksiin ja siihen liittyviin vaaroihin. Mä käytin hirveästi aikaa siihen, että ymmärsin, mitä hoidossa on tehty ja jätetty tekemättä. Samin pääasiallinen hoitopaikka on ollut yksityisellä terveystalon toimipisteellä. Myöhemmin toukokuussa Iho- ja allergiasairaalassa, jossa Samille on tästä hoitovirheestäkin ilmoitettu. Samin potilastiedoissa kaikissa dokumenteissa painotettiin kyseessä olevan perusterve mies. Sami ei tupakoinut, juonut tai muuten päihtynyt. Ylipainosta huolimatta ei yhtäkään perussairautta, ei tiedettyjä tai todettuja sukurasitteita millekään sairauksille. Ruusun diagnoosin myötä veljelleni tehtiin laajat tutkimukset, kuten esimerkiksi laskimoiden kuvantamiset, jolla poissuljettiin syvän laskimotukoksen mahdollisuus jo aikaisin hoidon aikana. Näistä potilaskertomuksista ilmeni, että yksityinen yleislääkäri, joka veljääni hoiti, oli useasti hoidon alusta alkaen vahvasti suositellut rokotteen antamista. Veljeni ei ollut ottanut tätä asiaa puheeksi kertaakaan hoidonsa aikana. Suositus on kirjattu 4 eri käyntikerran tietoihin. Euroopan lääkeviraston keväällä vahvistama linkki näiden mRNA-rokotteiden ja sydämen oireiden välillä herätti mun mielenkiinnon ja perehdyin syvemmin myös Samin saaman rokotteen muihin potentiaalisiin haittoihin.
Alkuvuodesta tänä vuonna oli maailmalla jo herännyt laajasti huoli siitä, että myös näiden mRNA-rokotteiden haittaoireina esiintyy sydänoireiden lisäksi verenhyytymishäiriöitä. Suomen terveydenhuollon johdon mukaan verenhyytymishäiriöitä esiintyy kuitenkin vain adenovirusrokotteen, kuten AstraZenecan, harvinaisena haittana. Tämä on valhe, ja tästä olen myös huomauttanut. SAMin virallisen ruumiinavausraportin ja kuolinsyytutkinnan tulokset me saatiin muutama viikko sitten. Tutkinnan suorittanut oikeuslääkäri Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ei löytänyt SAMin diagnooseista tai sairaushistoriasta mitään kuolinsyyraportissa virallisiksi kuolinsyiksi selittäviä tekijöitä. Ainoa jäljelle jäävä vaihtoehto tässä yhtälössä on enää Pfizer-BioNTechin Comirnaty-rokote. Siitäkin huolimatta, että oikeuslääkäri ei voinut perustella mun veljen sairaushistorialla näitä kuolinsyitä, jätettiin tämä rokote aluksi mainitsematta. Me jouduttiin vaatimaan, että rokote huomioidaan SAMin kuolinsyytutkimuksessa. Sen jälkeen ensimmäisessä siinä virallisessa versiossa, kun saatiin tältä oikeuslääkäriltä, niin siinä tosiaan oikeuslääkäri joutuu tutkimusten aikana käymään kuolleen henkilön kaikki terveystiedot läpi. Ja myös tämä rokotetieto on oikeuslääkärille ollut näkyvissä SAMin terveystietojen kautta. Siitäkin huolimatta me jouduttiin siitä erikseen mainitsemaan. Ja tämän jälkeen oikeuslääkäri oli myös itse sitä mieltä, että rokotehaittailmoitus on tehtävä. Ja meille ilmoitettiin, että ilmoitus Fimealle rokotehaitasta tehdään meidän puolesta. Sen jälkeen, kun me saatiin ensimmäinen versio siitä rokotehaittailmoituksista, niin mä pöyristyin ihan täysin. Kaikki ne tiedot, mitä toiseen versioon virallisesta kuolinsyyraportista oli kirjattu, oli muutettu aivan täysin. Rokotehaittailmoituksessa yritettiin meidän puolesta valehdella. Tietoja muutettiin. Me jouduttiin tästäkin huomauttamaan THL:ää, me jouduttiin tästä huomauttamaan Fimeaa, me jouduttiin huomauttamaan, että me lähdetään oikeasti selvittämään tätä oikeusteitse, jos tämä valehtelu jatkuu. Mä huomauttaisin kaikille, että oikeuslääkäri silloin, kun allekirjoittaa virallisia kuolinsyytodistuksia, kirjoittaa sen valanalaisena. Sä vannot silloin tiedot oikeiksi. Tämän jälkeen ilmeni sitten tästä oikeuslääkärin meille lähettämästä vastauksesta, että THL:llä ja Fimealla tämä haittailmoituskäytäntö esimerkiksi kevään ajalta ei ole ollut millään tavalla johdonmukaista. Todennäköisesti nyt jonossa olevien tuhansien haittojen lisäksi ilmoituksia on jätetty tekemättä. Ihmisiä on kielletty ilmoittamasta omista haitoistaan ja terveydenhuollon henkilökunta on myös kieltäytynyt ilmoittamasta haittoja eteenpäin. SAMin ei olisi koskaan sairastamansa ruusun takia pitänyt saada mitään rokotetta. SAMille ei olisi saanut antaa edes influenssarokotetta. Ketään ei kuitenkaan kiinnostanut. Rokottajaa ei kiinnostanut. Yksityistä lääkäriä, joka suositukset antoi, ei kiinnostanut. Mun veli olisi elossa vielä, jos Sami ei olisi tätä rokotetta saanut. Sami olisi elossa, jos sitä ei olisi painostettu ottamaan tätä rokotetta. Näitä haittoja raportoidaan huolestuttavan kasvavissa määrissä ja näistä haitoista kärsineitä kohdellaan kuin märkää rättiä. Mun mielestä se ei ole todellakaan oikein. Me haluttiin kertoa tästä Samin asiasta eteenpäin sen takia, että mun mielestä näille ihmisille pitää antaa kasvot. Näistä asioista pitää pystyä puhumaan niiden oikeilla nimillä ja termeillä. Mun oikeudentajuun ei mahdu se, että joku on arvottomampi kuin joku muu. Kenenkään ei pidä pakotettuna ottaa minkäännäköistä lääkitystä, ja näitä rokotteita ei virallisesti voi kutsua edes rokotteiksi.
Ne ovat jopa Hanna Nöhynekin mukaan injektoitamalla annettavia lääkitysaineita. Tämä rokote ei suojele yhtään ketään ihmistä tartunnan saamiselta, ei siltä, että sä tartutat muita. Se passi ei myöskään suojele ketään tartunnoilta. Tämä on ihan täysin poliittista ja rahasta riippuvaa asiaa. Mun veli on nyt tapettu tällä rokotteella ja mä tiedän, että Samin lähellä on ollut muitakin ihmisiä, jotka on henkensä menettänyt tämän vitun piikin seurauksena. On ihmisiä, jotka on saanut pysyviä vakavia haittoja. Kenenkään ei pitäisi pakotettuna joutua tällaista injektiota ottamaan. Kukaan ei voi luvata kenellekään, että sulle sitä vakavaa haittaa ei synny. Ja harvinaisuudella ei pidä perustella yhtään mitään. Mun mielestä nyt on se aika, jolloin kukaan ei enää pidä turpaansa kiinni, vaan jokainen puhuu ääneen. Puhuu sen, sanotte mitä mieltä olette. Se hiljaisuuden aika on mennyt ja se on kaukana poissa. Nyt pitää olla äänekäs. Siksi mä oon täällä tänään ja musta on ihanaa, että teitä on näin paljon täällä ollut kuuntelemassa kaikkea tätä, mitä täällä on tänään puhuttu. Kiitos. Kiitos Sanna, että jaoit kokemuksesi ja